Moro kaikille, eli tähän videon alkuun ajattelin sanoa tällaisesta mahdollisuudesta, että täällä mun kanavan tietoja kohdassa on tällainen paypal.me/jonttu02 linkki. Eli jos te haluatte parantaa mun kanavan laatua tai auttaa mua kehittymään, ostaa uusia kuvaustarvikkeita, auttaa munkin projektissa, jne. Tänne voitte lahjoittaa, jos haluatte. En halua, että te lahjoitatte, jos te ette itse halua. Ja mä en myöskään kerää rahaa, se on laitonta. Joten jos haluatte lahjoittaa mulle, niin täällä on se linkki. Mä alan myös laittamaan sitä mun videoiden kuvauksiin aina tästä lähin, jos mä nyt muistan vaan. Että jees, ei tässä muuta. Mennään tästä suoraan videoon. No niin, eli tässä videossa mä ajattelin esitellä kaikkia ajoneuvoja, kulkuneuvoja ja mopoiskoottereita, mitä mulla on ollut. Äsken kuvasin tän jo yhden kerran. Kuvasin ne vahingossa sitten FLV-tiedostoksi, ja jostain syystä Sony Vegas ei toiminut niillä. Latasin tähän pari muutakin softaa, mikään ei avannut mitään niistä tiedostoista, niin mä kuvaan nää nyt MP4:llä, niin tää MP4:ksi, niin näitten toivottavasti pitäisi näkyä. Mennään tästä nyt videoon, eli tässä oli mun eka kulkuneuvo, mitä mulla on ikinä ollut. Kiinan mönkiä, sitten 2 kuutioa. Ollut mulla 10 vuotta nyt, tai 10,5 vuotta, mä sain ne 6-vuotiaana vissiin. Ja niin, mitä tää nyt? Ihan hyvä mönkiä ollut, kestää vieläkin. Tai kestää nyt vieläkin ihan ehjän. No renkaat vähän vuotaa, mutta niinku 10 vuotta tommoseksi Kiinan vehkeeksi on ollut ihan hyvä. Kulkee joku 40 vissiin. No okei, kyllä se kulkisi enemmän, mutta mä testasin 40 GPS:ään ylämäkeen. Mä en uskalla ajatella alamäkeen, kun toi auraus on tossa semmonen, että tuntuu, että se lähtee kartaan ojaan. Ja joo. Ei tässä sit varmaan muuta tästä. Sit tässä on mun eka 2-pyöräinen. Fude Classic vuosimalli 2003 tai 2004. Tän mä ostin sen takia, kun mä olin mökillä ja mä halusin jonkun 2-pyöräisen ostaa. Harjoittelumapukset saa korjata ja silleen. Mä ostin sit tällaisen skootterin, maksu 200 €. Jotkut voi sanoa, että ylihintainen. No joo, se on ylihintainen. Tässä on tällä hetkellä ilmeisesti staattori hajalla tai sit sähköt hajalla jotenkin. Kun ei näin, mä oon vaihtanut tähän CD eikä vieläkään tuu kipinä. Se siis vaan hävisi yhtäkkiä tossa ajossa. Että pitäis katsoa niitä, on vaihdettu puolaa ja on vaihdettu tulvahattuja johtoa ja tällaista. Tätä pitäis vähän paremmin tutkia ensi kerralla, kun mä menen mökille. Sitten tässä on toinen tämmönen, tää on vaan Kinroadi, Windbelli vissiin. Tää oli sit 2 kahvipaketin arvoneen. Elikkä tää haettiin tosta 50 kilsan päästä about 2 kahvipaketilla. Tää oli vähän huonossa kunnossa joo. 15 tonnia ajettu mäntä, oli ihan paskana ja samoin sylinteri. Ei niillä oikein tehnyt enää mitään, ei ollut yhtään puristuksia eikä vääntöjä eikä mitään tallella. Tässä alussa siis on näitä Kiinan skoottereita, näin mä harjoittelin kaikki nämä hommat. Sitten tässä on tämmönen Solifer XTR, tää taisi olla vuosimalli 2008. Tää maksoi 40. Tää on vielä tällä ABS-jarrulla varustettuja isoilla vanteilla ja levyt ja edessä ja takana. Tää maksoi 40. Akselin laakerit on hajalla ilmeisesti. Tää runko ja kone mulla on tallissa, mutta katteet on suurin piirtein myyty. Putkikin taitaa vielä löytyä tuo toisen tallin pohjalla. Mutta niin, ei tästä muuta. Tästäkin tuli otettu osia sitten tähän laitokseen. Elikkä tää maksaa 120. Tää oli sitten mun 5. mopo ilmeisesti. Ja tähän väliin muuten mulla on ollut kans jotain romuskoottereita, mistä on otettu varausia, mutta niitä mä en nyt löytänyt, tai niistä mä en löytänyt mitään kuvaa, niin mä en laita niitä tähän videoon. Ja siis tääkin on Soliferi, tossakin lukee XTR. Tässä on vaan pienemmät renkaat ja tässä on takana rumpujarru. Tästä näin sai hyvin noita katteita, esim. Takakatteet ja kaikki tommoset. Oli ihan ok kunnossa, niin ne sai tähän sitten. Tästä mä sain 120. Eli sama verran, mitä mä maksoin tästä. Paperit löytyy ja kilvet on. Tässäkin oli paperit ja kilvet. Tai no tässä ei ollut siis kilpiä. Säätämistä. Tässä oli paperit, no ei kilpiä. Sen sai konttorilta hakemalla kilvet sitten. Sitten tämmönen. Tämä ostin mökille 2016 kesällä ilmeisesti.
Jos oikein muistan, tarvin jonkun skootterin, kun ensi kesänä olisi ollut sitten kortti jo taskussa. Mutta en saanut sitten korttia 2017 kesällä, vaikka helmikuussa 2002 on syntynytkin. Siitä mä voin tehdä erillisen videon, jos jotain kiinnostaa, mutta sanotaan näin, että fyysisistä syistä polvihajalla. Mutta ei siitä sitten enempää. Tää maksoi 179 euroa tää skootteri. Tää taisi olla kilvissäkin. Ja tää kulkee joku 50 tai 55. Ja täällä on ajettu 500 vuosimalli 08. Tää oli ihan vörtti silleen nostaa vielä. Silloin jonkun verran tullut ajeltua me kyllä, kun ei siellä muita oikein oo. Sitten tämmönenkin on ollut Bautian klassikki taas. Vaihdoin tablettiin joskus. Tarvin talveksi jonkun skootteri. Et voi heitellä liittaa tuo. 2016 kans näitä skoottereita oli joka päivä tyyli. Näin ihan. Kumminkin tämmönen oli sitten talven ajan mulla siinä ja sitten myin keväällä pois 2017. Sain sitä 70 käteen. Sitten tässä on aika vaihteellinen mopo. Derby DRD Racing. Tää maksoi 280, mutta nää toi tän 300 mun ovelle. Tai pihaan siis. Täällä mä harjoittelin sitten vaihteet ja nää ajamaan itse. Ja joo. Tää oli hyvä mopo. 11.5. Välit kurit on vakioputki ja muuten vakio kulki 60. Oli siinä vähän vikaakin. Niinku tosta puuttuu katetta ja tollasta, mutta se oli ihan hyvä mopo loppujen lopuksi. Sitten mä vaihdan ton äskösen derbin tähän mankiin. Tää oli sit ihan kasa paskaa. Vaikka tää oli Honda, 88 vuosmalli, Kiina alakerta, 70 yläkerta, lupan reiästä mennyt kierre ilmeisesti. NHR-sen putki, se oli plussaa, sit oli tarkkaa ja puppipenkkiä. Mut tässä oli melkein kaikki Kiinaa, vanteet taisi olla Honda, jos en väärin muista, ja keula. Mut sitten muista osista tiiä. Ne oli jotain kiinalaisia osia sitten. Tästä mä sain 470. Sitten tää derpi tuli ostettua ripariin jälkeen. Rippikoulurahoilla. Mulla oli siinä kohti, kun mä ton mankikin olin myynyt, niin vissiin tonni 700 käteistä. Tää maksoi 1050 tää mopo, vai 1040 pihaan tuotuna. Ja tää oli virhe, yllätys. Tää leikkas toisella jo kerralla. 20 kilsan päästä kotoa, 3 aamuyöstä. Puhelimesta akku loppu, ei juotavaa, ei mitään. 6 tuntia kesti kotiin työntää, 100 kilsaa. Joku yli vuosi sitten, tai joku about vuosi sitten. En nauti. Ja sovitaan, että mulla oli kortti silloin. Tehän näin. Sitten mä ostin vielä ennen kuin mä sain ton kortti, niin tästä vielä, että tässä oli tekniikkana 21 kaasari, SR Corsa Handmade 50-70 putkula ja vakiopytty sitten vaan 15-65 välit kulki 90. Sitten ton jälkeen mä ostin tän, mulla oli siis tää ja toi äskenen samaan aikaan, tää maksoi 330, tarvii jonkun mopon, mä en uskaltanut ajatella edellisellä. Silloin vielä, kun just olin saanut kortin, kun tämän ostin, niin mä ostin sitten tämmösen näin. Kuriton vakioputki, 13.50 välit. Tääkin kulki sen 7.5, mutta tää oli paljon semmonen niinku vakiomman olone. Ja tarraa ei huomaa kukaan, tehdään näin tämmönen sopimus taas tähän väliin. Tää oli kyllä hyvä mopo silloin, kun mä tämän sain. Mutta sekin meni pilalle, siitä tuli tän näköinen. Otin toisesta vehkeestä putken, kun se leikkasi kiinni siinä yhdessä kohtaa taas vissiin. Ja kun mä taisin heittää se valkoisen terpin sit lihoiksi, siitä mä jäin häviölle 700 euroa, se meni kyllä hyvin. Sitten tästä tuli tällainen. Tähän mä upotin ihan kivasti kans rahaa. Wow, tonnia. No oli tässä sitten tossa loppuvaiheella niin MHL. Mä aloisin MHR:n petarit ja sit toi Corsa ja tolleen. Sitten se laakeripesäkoneesta väljistä, niin mä myin tän Pekka sitten. Sain 400 kouraa. Sekään ei ollut hirveen vyörtti, siinä oli vakioputkeen mukana ja kaikki mun loput toiset lohkot ja kampuraa ja pyttyjä ja ketjuja, varmaan 4 rattaita ja takarattaita ja kaikkea tommoista vaihteista ja tällaista. Et ei ollut vyörtti myydä kyllä 400. Mutta alkoi vituttaa vaan toi mopo, senkaan oli ollut niin paljon vikaa. Ja sitten on tässä tää mun nykyinen manki. Tästä tulee siinä erillinen projektivideo sit kun tää on valmis. Siinä näkyy ennen jälkeen. Ennen välivaiheet jälkeen.
osia ja tällaista. Siinä käy vielä tarkemmin tässä mun Minecraft-projekti NS-sarjassa. Ja siitä voitte katsoa tästä lisää videoita, jos teitä kiinnostaa. Mut ei tässä mulla mitään muuta. Tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi videoon, mitä haluatte nähdä vielä lisää tulevaisuudessa. Mutta ei tässä muuta. Kiitte kattomista. Moro. Back, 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 back.